Voi pojat, mikä keli se on. Se on hieno keli, pääsiäinen alkaa tässä. Grillikatoksesta tulee sauhu ainakin piipusta. Olisiko grillikatoksessa jotain meininkiä? Onko siellä ketään? Täällä on ainakin muuten meikäläinen morjesta. On suuri leuka tässä. Ja, täällä on ovi rakosillaan. Pyhjä grillikatos, eihän täällä ole ketään paitsi hetkinen. Siellä on oltsikka pöydällä. Semmonen. Täällä on nyt meikäläinen yksistään ottamassa kippoa tänään, kun ei täällä muitakaan tullut pääsiäisen viettohon, mutta täällä on mukavan lämmintä. On semmoista se. Jos täällä olisi joku muu, niin se varmaan antaisi meille ääninäytteen. Vaava! Moi. Aprillipilakotuoli. Joo. Se oli aprillipeila. Aprillipeila, kun tänään on aprillipeiva. Näin on. Mites se grillikeitos täällä? Lämpenee. Täällä on vähän vielä kylmä, mutta nyt on... Maitas teissä. Ehkä toi nyt on sit hyvä. Noin. Hei, nyt on kesäjuhlat alkaa. Onko näin? No ei nyt ehkä ihan kesä, mutta... Ensimmäinen neljättäs, niin hei ja painelee täällä teepaita päällä menemään ja... Ottaa ilmeisesti märkää. Vuoden ruskein päivä vielä. Mm-hmm. Onko tää siis olut vai bisse? Amerikan laakeri, eli mikä tää oli? Leitseri. Amerikan, ei Amerikan leitseri. Okei. Okay. No, tuolla on tikkataulu, kun oot sinne vissiin nakellanut. Eli taikka teilu. Niin, aivan. Täällä kuitenkin huone lämpenee siltä varalta, että meillä tulee kylmä tuossa istuskaan. Nyt päästään niin kuin oikeastaan aloittamaan kevätsetti tässä grillikeitoksessa. Monessa keitoksessa on keitetty, mutta ei vielä grillikeitoksessa. Niin... Sitten vaan leitseri huulee ulkomaan. No maistappa nyt ihan piru tästä tänään. Onko sulla tuota... Onko sulla ase? Haista. On tota... On sulla leitserin tappoase. No, mikä toi äskeinen soundi oli? Täällä on, nyt kun tultiin tänne ryyppyliiterin hämyyn, niin täältä löytyy tämmönen, mutta se löysit jo sieltä. Se oli seinässä kiinni. Mikä tää olikaan tää olutlaji? American Leitser. Mikä tää on tää haju, mikä tänne tuli? En minä tiedä. Varmaan tästä leitseristä. Ei oo niin hiivainen toi leitseri kuin tää tuoksu. Mikäs Panimo tässä on muuten taustalla? Elarin Panimo. Mikä? Elarin Panimo. Olarin Panimo. Okei. Okay. Aika kuohusa. Ootko Olarin Panimon tuotteet koskaan aiemmin maistellutkaan? Miksi sulla on viiksessä räkä? Ei siinä ole räkä. No ihan varmasti on räkä. Onko? Nyt se lähti, se räkä menee. Se äijä painaa tää räkä poskella, menee. Helvette! Ai Eira lasista lähtee. Auralasista lähtee tosta. Hei, missä Kerkak? Niin se meni. Mikä? Korkki. Onko siellä jotain terveisiä siellä korkissa? No. Mitäs sieltä sanotaan? Olarin Panimolta terveiset. Haista vittu. Mitä zoomaa? On muuten siis näin se uskomaton tää tarkennus. No niin, semmonen. Reipas tämmönen keväinen tervehdys. No haistappa nyt sit sitä. Ei oo nyt siis sitä olutta. On muuten aika röyhkeetä. Aika röyhkeetä. Haluut se haistaa ees noin olut. Miksi et se muuten jättänyt mulle yhtään maistiaista? Aika tyly ei. Vittu. Aika tyly jätkä. Mutta se tykkää saanut... leitseristä. No hei, totta kai aina craft leitseri menee. Sitä paitsi myös saanut mun Pint Please sovellukseen taas uuden bissen. No ota sun lasi ja me kaanan. No ei sitten voi lasista toiseen. Miksi? Sitä paitsi koska korona. No voi. En mi oo juonut sitä vielä. Niin, mutta se on sun lasi. Mut en mi oo juonut sitä lasista vielä. No en mi halua mitään leitseriä. Kiitti. Sitä paitsi on täällä vähän tähän, jos meitä on huikan otan, niin yksi huikka kaikkiaan tietää säännöt. Niin... Onpa pahaa. On muuten aika pahaa. Kitkevää. Oho, viihin. Mä tiedän. Ihan hyvä. Tulee siis... vappusimo mieleen. Mut ei vappu Pekonen. Way poosai. Noniin. Toi oli viimeinen englantilais-suomalainen meinos tähän videolle sitten.
Katsotaan kohta lisää. Mä otin jo yhden bissen äsken, mutta se oli aika mieltä. Mä ehkä kaipailen tässä vähän lisää olutta. Mietinkin, mistä se voisin saada. Mä menen. Juha mieto, oliko se? Se oli miedon Jussi. Ota sekin tämmönen jakkana, mikä mulla on. No niin löhkänen, että se ei yleltä. Täällä on nyt siirrytty oluen juonti ihan selkeästi. Oho. Tämmösen meinasin tossa Timasta. En oo tämmöstä koska aikaisemmin maistunut, mutta ei tää mikään ollut. Onko se naipa teistä. Vai aipa? Tää on nepa. Eikö tää on nepa? Nepalilainen. New England Pale Ale. Mie sit sen nautin pois. Cool head from Finland. No, otetaanko pari bissee ja saikeri? Kyllä mun mielestä vois ottaa. Otat siihen saikerin nyt. Mä ajattelin saikerin tässä. Ihmasta yhden saikerin nyt tässä ennen seuraavaa saikerin. Nää on ihan hyviä nää saikerit. Tää on Arturo Fuente saikeri tosiaan. Hyvä tää sikari peira tällä on kiva. Oisko nyt jo? Ei vittu, eikö nää nyt riitä nää niin. Saatanan vängelykset. Joo, me otan tästä nyt yhden sikarin. No niin. Tää on ihan kuin meikäläinen avannus. No onko sulla mitään ennakko-odotuksia tästä kyseisestä sikaarista? No onhan tää nyt kova. Onko se premium-luokana? Mm-hmm. Tuleeko siitä hyvät savut? Tämä on se samainen, jotkut katsojatkin on sanonut hyrvöliäkki. No, ehkä se on kylmässä vähän kaikkea. Aika snadi. Ei tästä tule kyllä mitään. Eikö siitä tule lasta eikä paskaa? No, yllättyisi, jos lapsi tulisi tämän toiminnan seurauksena. Vittu, mitä ärsyttää, kun koko ajan kaikki ajattelee miesim, että eikö siitä tule leista eikä peiskaa. Ei tule, tosiaan. Voi helvetti. Ei se nyt oikein, mutta tehdään otsikkainen tätä. Tää on kyllä pikkasen ärsyttävä tää. Laita nyt vaseliinia vähän. Ei, se on tää tuoli, mikä näyttää. Ai niin joo, sinnekin voi laittaa. Ne. Veis. Aika nätin värinen kyllä. Niin siis mikä tää? Niin neipa. Ai niin nepa? Tää on nepalista suoraan vimmetetty. Jaa. Onks tää vähän... Onhan se kova sana. On. Tosi hyvä mukainen bisse. Oikein semmonen mehustelu bissen hajune. 5/5. Nonni. Ei siinä mitään. Ei kyllä mun channelille, tälle samalle channelille, mistä tätäkin köntsää katot, niin tulee tästä kyllä hermos. Katsotaan, miten toi Kaijas nyt tuolla kaijailee. Mikä? Kaijas. Kiuas. Kaijas. Yllättävän huono läppää siihen näin, että toinen on ollut menossa. Siis sullakin myös. No niin, leippuri. Ja. Tästä saadaan varmaan taas Tinderin kuin tuonne. Tinderiin tulee varmaan. Ei aleta se. Ei Tinderin puolelle, vaan tuonne mikä se oli, TikTokin puolelle. TikTokin puolelle tulee. Hei, otetaan parit saipsit tuosta pöydältä. Juu, selvä. Jatketaan aihmettelua. Nyt nähdään rankkaan matskuun. Raikki heittää taikkaa. Taikka taivu. Katsotaan miten lähtee. Kevään. Ei parse, mutta... Kevään ensimmäiset. Tavoite kaikki taulussa. Mutta missä taulussa? Oho! Turvallinen kymppi on vielä saavuttamatta. Oi! Aikaa lähelle menee. No vittu, se jäi käteenkin. Puhu, ei kun tonne ovehan se meni. Se meni lattialle. Sä sait sentään bonuspisteen tosta. Itse asiassa melko sen lähelle meni tot lukkoa tuolla. Vai sit sinne lukon sisään? Oli näin. Ei huono saavutus. Ajattelen Raikki tässä, kun on viimeksi tehty videomatskuun, niin oli uusi vuosi. Meillä oli hirveä kakkusetti. Tai itse asiassa viimeisen kertaan kyllä se aaton jälkeiseen, siis uuden vuoden päivänä. Mä olin vähän keljutunnolla. Jos joku kommentoi nyt siihen kommenttipalstalle, että koska tulee rakettivideoita, niin vastaan, että ei tiedä, koska ei voisi raketit vähempää kiinnostaa. Tälle. No vähän kiinnostaa no, raketit. Vähän kiinnostaa. Laitetaanko raketti menemään tuosta? Itse asiassa periaatteessa voitaisiin... Mikä se on muuten ilotulitteinen? Käytön alkoholin raja, onko se 0,5 vai onko se ihan 0? Kun ajattelin vaan, että... Ei ole mitään säädöksiä. Mutta kännispäiten ei kuitenkaan saa paukuttaa, että tota... No olisiko 0,5, jos autonkin saa. Niin, se voi olla. Niin pitäisikö laittaa jotain F1-luokan tuotteita jossakin vaiheessa tosiaan menemään?
ennen kuin humalla. Peisiä sen kunniaksi. Tosiaan niin hauskaa pääsiäistä kaikille. Onko se peisiäinen? No, ei se nyt ehkä ihan vielä, mutta... Kyllä tämä nyt alkaa olla ensin. Voisi ottaa vähän tankkerin, no niin. Jesus Christ. Kivenkovien kysymysten äärellä ollaan. Mm. Rikehän on tunnettu erilaisista toimenpiteistä, niin kuin esimerkiksi noista puolukivitakkojen suuri ystävä. Mutta joo. Nyt jos lähdetään ihan tällaisen, niin haluaisitko ottaa munan suuhun? En halua. Ai niin. Ja me joudun itse syömään, kun ei... No anna nyt just se saada sanoit, munan. Just sanoit, ettei maistu. Anna munaa. Anna munaa. Mulla oli Rikelle lahja ostettu, mutta ei kelvannut. No anna se tänne. Se just sanoit, ettei maistu muna äijälle. Niin no. Mikä juttu tää nyt? Käsihamua. Mikä tää nyt on tää? Kiitti. No on mulla itsellekin. Mie kaivon housusta toisenkin munan ja sit se oli housun tasku. Ehkä me laitetaan sitten munat suuhun tässä. Munat huuleo. Mikäs tää muna nyt oli? Maina. Maina? Mie sain tämmösen Riken näköisen figuurin. Rike sai tommosen, missä on darrat ja kaikki. Miksei mulla ole darrat ja kaikki? Miltä se muna muuten maistuu? Hyvältä, kiitos. Maistuuko se muna? Maistuu. Hetkinen. Laitetaan meina suuhun sitten. Ai että, tää on kyllä upeata. Rike kasaa tässä juuri. Milloin muuten viimeksi Kinderin syönnä? Laita sitä nyt montaa vuotta. Niin, että vuosia kuitenkin. Sehän on Dinovi, mikä sieltä tuli. Oh, terveisiä vaan. Miten tämä kiinnitetään tuohon alustaan? Ehkä se on vaan tuolla. Se vaan möllöttää tuossa. Siis on muuten upea. No, eikö? Ja kato, mitkä tarrat tuli. Siis mitä helvettiä? Mikä tää on? Et siellä lue ohjeet. Kato, siitä tulee tommonen harjasen selkää. Vittu, mähän on kasannut tän ihan väärin joo. Totta. Täällä on nyt saatu viimein munat tungettua suuhun kokonaisuudessa. Mullakin tyhjeni tota... Mutta Rike, ihmeiden aika ei ole ohi. Rike sai kasattua tämän veistoksellisen. Mutta ehkä nämä voisi yhdistää. Jotenkin nämä niin kuin toimii. Eiköhän me aletaan heittelee tämän tikkaa ja otetaan vähän olutta. Enää Kinder-jutut ehkä nyt on ihan meissä. Oho, finaale Dino! Mikä olet? Dinosauruksen rakastelija. Oi, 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 oi. Sehän pistää suoraan häntäluun alueen. Kaveri vaan nuokkii maanissa. No, tuo on hyvä antekki. Tietysti tuossa hännän päässä olevat noin pylpyrät saattaa vähän. Tokihan tämä hahmo nyt ei voi päätellä sukupuolta, mutta tähän tästä muhkeasta etumuksesta voisi päätellä, että tämä ei välttämättä ole mies kuitenkaan. Niin ehkä se... No en tiedä, mitä ne touhua. Jätetään ne rauhaa siihen tekemään, mitä haluaa. Niin joo, silloin eikö se on tuommoinen. Eikö se ole vähän tuommoinen? Niin, ja eikä sillä toisaalta kalsaripuntista. Niin mietitään, onko niin. Etumus muhkea niin kuin alhaalla vai ylhäällä? Niin, mun mielestä se on ylhäällä tässä kyseisessä tapauksessa, mutta eihän nykyään ei voi tietää eikä voi olettaa. Se on henkilö. Tämä on henkilö, joka tykkää dinosauruksista. Rike tykkää pyllyn nuolemisesta. Haista. Täällä ollaan päästy syvällisiin kysymyksiin äärelle. Rike on tässä samassa tilassa lausunut joskus runon savukkeistakin. Nyt on aiheena live-katselijoiden pyynnöstä kebab. Kebab-runo. Kebab. Noniin, lähtee. Kyllä se sieltä lähtee. Kebab. Thanks man. No niin, nyt lähti. Poikka alas. Joo, poikka alas. Se ei nyt liity tähän mitenkään. Ei poikkaata laiteta alas. Poikkaa. Ei voi vaihtaa, vai jos on poikkaa. Valitettavasti arppis, mien osaa runoa. Voikkaan atlas kebab.
sun Jarison monet krapula. Ei siis. Jarikkalan monet krapulat on ollut kyllä, näinhän se meni. No niin, nyt no niin, sitten lähti siitä. Kebab, sinä olet... Voi vittu. No. Ei oo niin paha. Kebab. Sinä olet monet krapulat pelastanut meiltä. Etten olisi sortunut elämän teillä. Oi kebab, kebab, kebab. Atlas Voikkaa voi kutsua sen sua myös ekpabiksi tai kekpabiksi. Tämä on vaan pelkkä keba. Keba. Mutta on siellä myös hampurilaiset tai jotkut semmoiset. Kebab. Sinä olet niin monimutkainen persoona. Kebab. Sä oot monet krapulat pelastanut ja monet ilot suonut. Toivottavasti kebab. Olet yhä elämässäni jatkossakin. Kuljemmeko... Ja monet lisäkilot tuonut. Kuljemmeko rinta rinnan kebab sinun kanssasi? Kohti auringon nousua. Miksei laskua? Tai laskua. No, tuleeko siitä laskua? Laskua tulee. Kebab. No niin. Ei mitään muuta kuin haiva aita. Saatana, kuvaako se? Rikehän ei yleensä harrasta täysiä shottilaseja, sille kun kaadetaan uuso, niin... Jumalauta, vielä vähän, jos olisi täydemmäksi saanut sen, niin... Siinä. Ei perkele. Mut maistuuko se uuso? Maistuu. Ei kun oikeesti. Ihan hyvä. No älä nyt käteen ota sitä, sehän roiskuu yli, siitä hörppäät. Uuson arvo nousee. Yllätys oli tuplana, ei ollut tällä kertaa. Hyvä. Potkiiko? Ei potki. MPU-sa. Paljon tuossa on pros, onko toi 20? Eikö se pitäisi 40 olla? Voitko se feikannut? Joo, se oli vettä. Uutista. Rike on täällä näin. Uutista, joka tuutista. Ei, ei, just sieltä. Ensimmäinen ilta alkaa olla taputeltu tästä kahden päivän, yhden päivän, kolmen päivän setistä. Neljän päivän. Mikä? Neljän päivän setistä. Mistä? Neljän päivän setistä. Kyllä ei ole totta taas. Onko tämä neljän päivän setti? No. Herra Jumala. Luoja sua eikä riitailu tänne. Joo, me pistän ehkä rikeä kolmanteen päivän käkättimeen ehempistä. Onko meillä neljän päivän setti? Oh. Täällä ei ole vielä saanut ilta arvoistansa päästöstä, sillä itse olen tässä parit oltsikät ottaneena, niin todennut, että rike on... Oi. Miten sulla on vettä? Onko sulla vettä tuolla lasissa? Oh. Miksi sulla on vettä shotilasissa? Kun se odottaa toista nektaria. Minkä takia Rike laittaa uuson ja veden sekaisin? Tai miehen nyt laita mut siis. Onks siinä on se... Nektaroituuks tää? Aa, se menee tommoin harmaaks. No niin. Onks tää nyt niinku se... Nyt päästään siihen asiaan, mitä olemme puhuneet koko illan, että... Otetaan vähän napsua. Niin. Se muuten kirkastui. Mitä sille tapahtui? En minä tiedä. Se meni ihan... Sekasin. Tää on anisviinaa, onko? Antaisit se anista Pekalle. Ei oo, antaisin joo. Se oli ei noin käännöslauset. Niin... Mie siis käännin sen. Kerro Rike, onks tää kontentia? Sehän meni hyvin. Tuleeko tänä yönä puklun nurkalla? Ei tuu. No niin, se on uusi päivä ja... Olisiko uudet kujet? Ja...
Hän katsoo Krike jossain täällä maisemissa. Ja näköjään punkka on tehty ainakin. Tuosta tuommoinen. Huomenta. Huomenta. Miten se meni tuo punkanteko omasta mielestä? No, ihan hyvin. En minä viittinyt enää aamuun kuuelta alkaa tekemään. Niin joo, ja siellä tyynynkin olet löytänyt. Huomenta vaan. Joo. Meillä on hei, kebabi on jo tulossa. Kiva. Moikkelis. Miten se päivä on lähtenyt käyntiin? Täshän se. Kiitos muuten Kiwikylälle. Siellä on 8 kasleria, niin monta niitä oli? 9. Ei huono. Kiwikylä best. Saatiin yksi ilmanen. Täällä meni potut tonne uuniin. Tehdään siis uunipottuja ja nää on Viron pottuja nää. Hei, sitten pääsiäisen teemaan. Yritti valkosipuli raakamakkara lampaan ja sijalle. Tässä on varmaan lammasta, muuten ihan älyttömästä. Joku 2%. Oho, 46. Ei oo todellista taas. Ei ookaan. Minä kohta rillaamaan MP. Joo, on hirveä nälkä. No niin. Täällä on rillaus. Kyllähän toi on toi syöminen, niin on se vaan mukavaa puuhaa. Eli siellä on tuota... Tämä keisleri. Korjan pauvalihan, ryynärit, sitten on jotain karitsaa, raakamakkaroita, sitten on kivikylän kasleri ja sitten on jotain ekstra pekoni. Mulla on täällä lasissa extra double stoutti, mustaa oltsukkaa. Taitaa olla ihan kolana. Niin varma. On tää tämmöistä. Mulla on tässä... Leitseri. Sandersin leitseri. Ei siinä mitään, niin katsellaan. Heippaa. Onpas miellyttävää, kun on maha täyttynyt ja täällä ollaan. Mutta missä on Raikki? Onko Raikki enää paikalla? Täällä ei paljon Raikkia näy missään. Orjesta! Raikki on jo pöyhän alle juonut itsensä. No ei. Kun kattelin tuota kaakeloinen tilannetta tuolla lattialla. Niin, mites nää lattiakaakelit sun mielestä täällä? Ihan ok. Niin. Täällä ihmiset kyselee tän videon tiimoilta nyt, että missä on se perinteinen Rike-kontentti, niin... Osaatko sanoa, missä se on tällä hetkellä? En mä tiedä, jossain tuolla aivoissa vaan. Mitäs tos muuten on? Siinä on tuota toi... Stone! Ryan Tian, Double IPA, Berlin, Germany. Maistuot siellä sitten jo. Miltä se maistuu susta? Ihan ok. Ihan ok. Maistuuko sulle kalja? Maistuu. Onko se joku pissalla vai mikä täällä lorisee? No mitä helvettiä sieltä muuten teet? Kuvaan tästä videokontsa. No, mutta mitä se täällä lorot? Siellä lorotus lorottaa. No sun lähettää terveisiä kellekään itsellenne? Terveisiä kaikille henkilöille ja hyvää kevään jatkoa pääsiäistään. Toivota, koska todennäköisesti tämä video material tulee pääsiäisen jälkeen tai ainakin hyvin loppusuoralla. Hyvää pääsiäistä 2022 sulle. Tänään on normaalisti pitkä perjantai, mutta meillä täällä Räntsillä se on erittäin pitkä perjantai. Me ollaan täällä viettämässä. Mutta hei, tiukka kysymys heille. Jos on tarkoitus ottaa näitä juomia, ootsi tänään päissäs yhtään? No kai me ehkä jossain vaiheessa, mutta nyt vielä. Mikä sun tavoite tulee olemaan humalatila? No minä tiedän, miten mä jakaisin nää nyt tänään. Että jos huomeenkin vielä kännätään ja ehkä ylihuomeenkin.
todennäköisesti. Niin tota. Eikö nyt olisi hyvä ottaa niinku löysät pois? Niin, että nyt tänään kunnon luukut kiinni ja sitten vähän... luukut kiinni. Onko se niinku extreme hard? Oh. Taas. Miten me saadaan vähän kontentia? Olisiko Rikelle joku vitsi heittää? Hatusta vitsi. No toi oli kyllä hyvä. Vittu, me kuulin yksi päivä tosi hyvän vitsi, mutta tosiaan se. No toikin toimi kyllä aika hienosti. Morjesta. Morjesta. Right, mikä sulla on nyt tilanne täällä? Mikä perjantai tänään on? Paitkai parjantai. Pitäisikö ottaa yksi santtu? Maistuuko se santtu? No joo. Maistuu. Täällä on Olarin Panimon bisse täällä, mutta siellä on ilmeisesti Suurpanimon bisse. Suurmestarille menossa. Sulla on muuten komea etufleda. Kiitos. Kapteeni peräsyöllä. On nätin värinen kyllä, tommonen mukavan samea kuivahumaloitu. Viipeilyllä. Mikä oli? Viipeilyllä. Niin. Onko sulla minkälaisia tavoitteita tämän oluen nauttimisen? Miten se niinku menee siitä? Tässä se menee. No joo, ihan kyllä. Mun mielipide tämän oluen ulosannista on ehdottomasti. Kyllä minä sanoisin tosta bissestä. Miksi sä näet ylös alas tässä kuvassa? Koska minä olen ylös alas tässä kuvassa. Aika roteva. Maistuuko kalja? Maistuu. Minun häiritsee, kun toi lakas. Anteeksi. Palaan sekunnin päästä areenalle. Onks tää kapteeni suurleuka areena? Tää on muuten just se. No joo, mikäs täällä on homman nimi? No täällä on joo. Alarin Peinimo on tää. Eilarin Peinimo. Eilari, Ilarin Panimo. Ilarin Peinimo. Kolme, kaksi, yksi, kohta. Nyt. Kolme, kaksi, yksi. Nyt. Ja eihän siinä kauaa mennyt. Mitä mieltä tästä suorituksesta? Okei. Okay. Oliks hyvä? Jauko. Maistuks sulle bisse? Maistuu. Eikö se oli kysymys maistuks? Maistui. Miltä tollain sande muuten maistuu? Siinä on semmonen vahva humaloitu sitraa. Ja mosaikki humaloitu. Mosaikki kakku palealle. Tässä on nyt toinen ilta. Aika hyvä mallis, kello tulee 8 ja Raikki voisi ehkä kertoa meille, mitä on tapahtunut. No, tässä ollaan vähän kupiteltu ja mietitty tätä asiaa. Onko mitään tilauksia tehty? Samsista tilattiin pari kebua ja me odotellaan just niitä. Miksi Samsista? No kun siellä oli halpaa, siellä oli ilmainen kotikuljetus ja sai vielä bonarit päälle, niin annetaan nyt yksi mahis. Annetaanko me sille mahkut? Sitten jos ei pysty vastaamaan huutoon, niin se on game over. Että treidataan taas Atlakseeseen. Tai Eitlakseen, anteeksi. Löytyykö aarteita? Ei, se on ihan puhas. Ai sun nenä? Niin. Mistä on se? Mitä moi? Keppeä tässä just odotellaan. Ja mulla on sellainen traditio, että jos kebab on tulossa ja sitä pitää odottaa, niin se on silleen, että okei, se tulee kun tulee, että laitetaan sitten niinku Raikku tekemään jotain muita asioita tässä näin. Ja Raikku onkin keksinyt jotain muita asioita. Miten Raikun kebabin odottelu? Onko sulla siinä mitään? Tässä mitään? On Chaivas Raitsali. Anteeksi, mikä? Chaivas Raitsali. Aa, niin se on Chaivas Raitsali. Eli Chivas Retard. Retard.
Okei. Mikäs no tää, melkein joo. Mikäs tää on niinku tää funktionaalismi tässä tehtävistössä? Mitä se tekee sulle? No hyvähän se tekee. Mitäs mieltä sä oot tämmöisestä ryypyttelystä? Onko se silloin tällöin ihan tämmöistä kipristävää? Oh. MP, nyt ihan rehellinen MP. Siis tää on semmonen 3-5. Ei niinku aiota mitään pahoinvointia, mutta ei myöskään semmoista, että vautsi vau. Mut MP, oisko kebabit kohta? Toivottavasti. Täällä on faijat. Siellä on aito faijat. Onko se? Se on faijat-merkkinen. Upea alumiinifanne. Ei ole alumiini, tuo on kevyt metalli. Ei edes ole, se on muovinen pölykapseli peltivanteen päällä. Mutta oli miten oli, niin tupap keli. Hieno punainen Ferrari. Aivan loistavat valot ja kaikki. Aha, rupsu. Tässä on figu, eli vikkari. Siellä korttikone laulaa hoosianna, kun Rike ostaa kebbe. Ei ole todellista, tää on multihuipentuma nälän loppupuolella tai alkupuolella nälän siirron vaiheilla. Maranellon punainen Ferrari kohta laittaa peräytysvaihteen silmään tai kuljettaja se varmaan tekee ja poistuu pihasta. Mitä jää jäljelle? Kebab. Ja sinne meni mestari autoon, ovi kiinni, pakki päälle. No mitä sieltä? Nyt on kyllä tää mystinen. Sinne menee, sieltä tulee. Ja sieltä tulee ilmainen limonaati. Jopa yksi kappale. Jaetaan tämä. Ja lämmin. Totta kai se on lämmin. Aivan loistavaa. 2 keppeä, 1 limpsukka. Sinne meni Ferrari. Eikö se ollut muuten Ferrari täysin alle? Oli. Jo totta taas. Nyt naamapallo. Ilmanen limppari tuli. No mut hei, se on ilmanen limppari, mikä ei maksa. Ei lusikka. Onko se leisikka? Tai mikä tuli? Se oli heirukka. Heirukka. Mä taitan failiossa. Onko siellä failio? Oh. Sulla on tää sun olutylly on muuten jo tyhjentynyt. Onko maistunut bis? Oh. Kumpi on kumpi? No ne pitäis olla kai aika samanlaista kuin ei. Toisessa ei oo Seigartti. Ei niin sanoo kuin mu. Toi on mu. Onko? Oh, onko? Heitit sen haarukat lattialle. Toi. Että meillähän on nää, mä oon pakkoja haarukkoja. No, onko sulla Seigartti siellä? No muuten itse asiassa aika hyvän näköinen setti. Ei, siellä on Seigartti. Ja siellä on kebab keistike myös. Eikö siellä ole? Ei oo totta, tänne tuli. Ei oo Ronista eikä Ironistakaan. On hyvä. Onko? On. Ihan hirveen makuus lihaa. Hyi. Keppelaatikot käryä siellä. Ei ollut kyllä kummat kebet, mutta Rikel on täällä jotain. Joku etsii jotain. Sanos vielä, mikä sulla on työn alla? En minä. Anna tulla nyt vaan ihan reilusti. Kyllä sä oot jo häpäissyt itsesi näillä videoilla. Nyt. Eli sun joku etsii jotain. Bratwursti etsii hapankaalia. Sulla? Niin. Okei, ei ole löytynyt vielä. Ei ole. Tää on vähän käyty sohimassa jossain vaiheessa kuitenkin. No, mutta siinähän se oli se yksi mun elämän nainen, mutta kun ei se tajunnut sitä asiaa itse, niin katsotaan nyt. Mennään niin sanotusti jutin sanoen eteenpäin. Välillä nukutaan ja sitten mennään eteenpäin. Ei, taas mennään eteenpäin. Niin aivan joo. Sulla on kaunis korva. Kiitos. Täällä on bissejä maisteltu. Ja... Se oliva, herve. No se on Flor de Oliva. Onko? Itse asiassa nämä molemmat on. Tämä on oliva Maduro Robusta. Ei muuten uskois väristä Maduro, mutta... Mutta. Siis täällä nyt kysellään, että Chivas Regalin viski. Rikelle maistuuko, ja vastaus oli maistuu. Lasi on kuitenkin tyhjä, näkyy tuolla, ja Sivasregali olisi niin kuin kyllä tulevaisuuden suunnitelmissa, mutta sitä ennen olisi jotain muuta ehkä. Eli saivas raitsalia.
on tulevaisuudessa, mutta nyt on jeikkoa. Mitä oli? Jeikkoa. Onks tää nyt sitä vanhaa, joka on numero, mikä tää oli tää numero? Tää on numero 7 vanha. Niin onks tää niinku 7-luokkalaista? Täällä valmistetaan kontentti. Todella surkeeta sellaista, mutta nyt Rike on luvannut örveltää tässä näin. Suorassa lähetyksessä. Onks toi muuten toi... Onks toi hyvää? On. Tää on hyvä. Vähän semmoinen banaani haju tulee tästä. Onko mahdollista? Joo, se on banaanilikööri. Haloa ei oo valoa. Juu. Maistuuko sulla? Tästä tuli ihan semmoinen banaaninen olo. Banaaninen olo? Ihan kun olisin tuolla, suoraan tuolla Tennesseen maissipelloilla. Ai niin, siellä joo. Ja poseeraisin tämän kuulun. No otas nyt kunnon pose. Ihan kun olisin siellä Tennesseen maissipelloilla tämän kanssa, olisin tälleen kivasti meneminen. Tirvistävä. Ai että kun naama punottaa kivasti. Riken kanssa ei olla puhuttu lohkoperunoista nyt tässä ihan viime aikoina. Ja ilta alkaa olla nyt siinä tilanteessa, kello tulee yhtä tässä näin. No, pitkä perjantai on loppunut jo. Nyt se on lenkalauantai. Lenkalauantai tosiaan menossa. Ja meillä on sellainen hieno tilanne täällä, että no, mulla on tässä nyt just kubalainen pölli alkoi tossa. Ja sitten niin tämmöisen gosenotin. Miten se muuten oikeasti naamat on ollut punottaa? No ehkä noita ääreisveren kierto, joka ei ole heikko, vaan päinvastainen. Niin, meillä on täällä Maestro kylässä. Se on tuolla. No, tuolla. Käännä nyt sinne se kamera, homo. Käännä nyt, mikä sit vaivaa sit kättä täällä? Käännä. No niin, nyt se kääntyi sinne. No niin, moi. Moikka morjesta, vaan. Se on Raikki. Moikka vaan kaikki. Niin moikka. Siis nyt jos puhutaan suomalaiskulttuurillisesta oluen juonista, niin siihen liittyvän lausahduksen runoelman mukaelman on luvannut Rike meille lausua, niin Suomi ja olut. Sä Suomi, oluen suurkansa, me istumme täällä majoissamme ja juomme olutta auringon nousuun. Oi olut, sua niin rakastan. Saat monelle monet herkät hetket mulle tuonut. Me Suomessa kunnioitamme sua olut. Rakastan sua, olut. Oi olut, oi olut, oi olut. Kiitän ja kumarran. No. Se oli herkkää lausuntaa. Mulla tulee tästä sun runosta oikeastaan yksi juttu enää mieleen. Ja se on... Arvostettu. Niin tuli nyt sellainen kiitos mieleen, että Raikkihan on tässä näin, niin... Tämmöset jaivas miehi. Mikä sulla on? Olisiko Rike soolo? Soolo. Panettaako? No, kyllä. Aiku niin. Joo, ei mitään. Voimakkaasti. Miksi pitää nostaa sinne pääsäkin? Mie tarkoitin täällä tämmöstä soolo sitä itseänsä. Ai niin, soolo. Oisko pieni? Oisko. Saivasit. Servasit se. Tiukka kysymys kyllä SP. Toisaalta nyt kun rupee muntsailee tuolta kokonaisuutta, niin panettaako? Se on just näin. Mut jos entäs sua, ootko
minkälainen ihminen, nainen, mies. Hän, henkilö. Muun sukupuolinen henkilö. Muun sukupuolinen henkilö. Maistuuko sulle chaiva? Henkilö, naishenkilö, mieshenkilö, naishenkilö. Maistuuko chaiva? Teet sen rikin, milloin tää on YouTuber. Ai mitä mieli laulaa? Mitä laulaa? Rike. Missä? En minä tiedä, onko tää YouTubessa. On moi. MP:t. Aika ytimellä. Tuosta setin toinen ilta ohja. Niin nyt kun katsotaan tähän huoneeseen, niin Raikkia ei näy missään. Nythän on sellainen tilanne, että tuossa on muuten noin harukat keppeen jälkeen. Rikehän tosiaan edelliseen iltaan niin sammahti siihen nojatuoliin ja sitten meni aamulla kuuden aikaa nukkumaan ja totesi, että eihän kyllä siihen tuoliin enää koskaan nukahda, koska jo siinä tuli niska ja selkä ja kaikki kipiäksi. Sitten meni vielä sinne sänkyyn ja ei löytänyt tyynyn mistään ja sitten se vasta olikin se niska kipeä. Ja se kävi sitten sillä lailla, että on ollut koko päivän aika etsiä sinne tyyny. Toivottavasti se on löytänyt sen tyynyn sinne. No tiedän, ettei ole käynyt edes etsimässä sitä, eli se ei ole tehnyt mitään sille punkalle viime yön jälkeen. Mutta onko Rike mennyt sinne jo? Todennäköisesti on, koska hänhän ei siihen nojatuoliin nukahda. Rike meni siis äsken just tässä lukkoon tää ovi, niin tällä muuten laitetaan kiinni. Noin. Niin, sano mulle, että ei nukaha siihen nojatuoliin koskaan, niin voidaan ehkä luottaa siihen, että Raikku ei ole nukahtanut sinne nojatuoliin. Mennään näen tästä nämä haarukset tänne värkkiin. Tonne. Hetkinen. No niinhän sen kävi taas. Täällä on. Semmonen. Pientä tämmöstä varustelua on tapahtunut. Ei kaveri saattaisi minkäännäköistä kontaktia. Et jos niinku tykkää nukkua siinä, niin periaatteessa on mulle ihan sama. Oho. Lähetäänkö nukkuu? Okei. Mm-hmm. No niin, nyt on kaverilla kuitenkin iso kumibanaani sylissä. Jos se siitä toki, niin se on. Katsotaan, mikä tämä aamulla meininki. Kumibanaani kelpaisi vaikka. Poppi syö aikaan sen pois. Se on noin. No joo, vielä tos noin. Ei paljon näy Raikkiä, se on johonkin mennyt, mutta banaani täällä on lattialla. Mennään se etsimään Raikki jostakin päin. Täällä on muuten just toi laatta. Henkilö saanut työnsä melkein valmiiksi, enää chilikoonit puuttuu. Tähän alkaa näyttää melkein jo vessalta. Katto tietysti vielä jo kalustukset. Ehkä huomenna pääsee kyntselle tänne. Tää taas hyvä. Huomenta. No. Loppuks uni? Sä oot näköjään tänään löytänyt. Tyynynkin se. Mitä se eilen illalla tapahtui? No en mä tiedä. Ei olekaan perus rapula kebbet. Meillä on täällä terveelliset itse tehdyt salaatit ja kaikki. Missä me käytiin Raikki äsken? Vaituissa. Keiliä keipässä. Siellä paistetaan arska. Kohta lähdetään heittelemään tikkaa ja juomaan bisseen. Miten se kolmas päivä on nyt startannut Rikellä tässä näin? Jaa, hyvin. On niinku veto päällä edelleen. Se on tuossa pari olarinpanimman hyvää bisseä, niin siinähän se lähtee. Niin, että alkaa imuroimaan. Alkaa. No hyvä. Don. Ajattelinpa tässä juhannuksen kunniaksi laittaa munan suuhun. Ja... Hei, hauskaa lappua. Hauskaa joulua.
ei ole totta. Alec Bradleyn Texas Lane Zero. Miksi ei ostettu muuten uusia tikkoja? Sano se. Se? Se. No, ei voi minkään. Nää lentää ihan miten sattuu, näitten aerodynaamiset ominaisuudet on ala-arvoiset. Mut MP Raikki. Siinä on tommonen snadi, pääsiäispölli. Paljon tuommoisen polttamis kestää niin realismissa? Miepä en tuota tiedä, mutta jos me nyt katsotaan kelloa, mitä sä aloittelen sen polttamisen, se on nyt 2:30 aika tarkalleen, niin katsotaan mitä se irtoaa siitä. Niin. Pitäisikö mun oikeastaan ihan laittaa tohon toi? Tää nyt on vähän tämmönen Nordic Soweri tää meidän kuvaustausta. Täällä on pihalla on niin valosa, että tästä ei näy mitään. Tällaista kuvaa ei pitäisi nimittäin kenenkään koskaan kuvata. Mutta Rike ei suostunut kuvaan tätä, kun sillä on tuolla Kiwi Sabro juonti. On muuten hyvä värinen bisse. No, se on taas Nordic Soweri. Siis on jäätävä patu. Se olisi mennyt muuten, mutta oli saatana veitsi. Mutta ei mennyt siksi. On se kyllä aika kelju toi kohtalo Rike, että meinas mennä, mutta ei mennä. No niin, päästään tästä pikkuhiljaa etenemään. No niin. Kaivin fucking save bro. Hei. Morjes. Tuo. Mitä? Niin, please. Eikö ole vielä mennyt? No, joo. Tää toimii. Saa taas joku tarran. Tai darran. No senkin. Nyt on kyllä vähän alimittainen tää mun eldis tähän näin. Tästä tulee. Siitäkö se pölli lähtee huuleen hulmuamaan? Näin se on nähtävä. Kyllä se lähti siitä kuulee hulmoamaan. Onko hyvä? No vielä ei osaa sanoa, että on tämä aika hyvä. Maanläheinen. Kevyt pippuroitu. Mm-hmm. Onko yhtään heppatallin alusta? Ei tässä ole. Aha. No. Aletaanko heittelemään tiiä? Ei siinä muuta kuin tuosta sitten se ajatus sitten lähti. Niin. Jatketaan harrastuksia. No mä teen mä näin. Morjesta! Ja tässä nyt joku kysyi meiltä äsken tuossa noin, että laitapa siihen vidille, että mitä juomia teillä siellä on, niin kellarihan nyt ihan erikseen tuolla noin. Täällä on kuitenkin sitten jääkaapissa. Tässä on Raikin hylly. Ja myös tos. Tuolla on, mulla on nyt jotenkin tää kivisabro, kun sitä nyt löytyy, niin siihen me lähdin. Vähän perbeliä teikkiä ja tommosti. Otin yhden tämmösen. Tää on vähän tämmönen karheampi tää muka. On se kokeilepuraikki. Eiks se aika karheeta hei? Aika karheeta. Tommosen eilen jo hörsi ja tää on hei vielä juomatta, mutta oliks sul raikki tämmönen? Ei oo. Okei. Nyt sä oot aika paljon juonut noita kaikenlaisia hyviä. Sulla on enää kivisabro tähelle. Eikö sulla enää mitään tollasia spesiaaleja, pienpanimoita? Ei oo. No, miksi et sä ostanut? Lähetä ostelemaan. Missä sun rahat on? No mennä. Laituriin. Mihin? Laituriin. Laiturille? Okei. Okei, niin sulla on uusi laituri rakennettu kesämökin. Mm-hmm. Hyvä. Ei oo tommonen ollut. Joisitko tommosen, jos ois? No en. Liepaa mieto. No. Koska täällä on raikkia, me aina tykkää välillä yllättää raikkia. Meillä on raikille jotain raikasta. Me lahjoitan sulle hyvän juoman. Pitääkö mulla laittaa ole hyvä. Että. Ole hyvä. Kiitos. Pitää sun laittaa. Ei sitä muuta kuin gin lemon huulee hulmuamaan. Hyi vittu tää hajukin. Haista nyt tota. Tästä tulee ihan minttuviina mieleen. Hyi saa. Ei kai siinä sit muuta. Painonarvo nousee. Sä näytät ihan puljukolle.
Tämäkin on mennyt 5 vuotta sitten, vaan en minä sitten. Mitä nämä numerot on? Vähän enää kaivetta. Mitä nämä numerot on? Tuossa on niin kuin 27. No, on vielä validiutta. Anteeksi, minä loukkasin sun lonkerotelkkiä. Meneekö ykköselle? Ei se kokonaan mene ykköselle, kun osa on jo paitalla ja paitan arvo laski. Ei jaksa. On niin havokasta. Kotonahan se ei ollut näin havokasta. Kiitti, kun röyhtäsit tänne. Anteeksi. Mä otan kans tuossa. Tästä tulee ihan mieleen kyllä semmoinen homopesuaine. Homopesuaine? Oh. On tää kyllä mukavaa vaihtelua olueelle, tiedätkö mitä? Arvostaa taas enemmän oluen. No, miksi mulla on koko ajan puuma ja nana ja... Ja toisaalta... Mikä preme? Miksi? Ai niin, sulla on täällä... Katon, hyvä arvostaa nyt tätä... Kahden käden taktiikka. Lancero. Onko toi Lancero? Oh. Hei, jos menee lomalle Lancerotelle, niin onko se joku tämmönen lonkero saada sitten? Voiko oikeesti olla jo 3. päivä illassa? Voi. Voiko olla? Miten tää on mahdollista? Mutta onko tää se töpäivä tänään? Tää on tää pääpäivä. Onko tää pääsiäispäivä? Itse asiassa me vietetään nyt ensi yö Jeesuksen ylösnousemukseen juhlaan. Mm. Eikö se niin mene? Onko? Kai se sitten. Hei, nyt rillataan. Eikö meillä onko meillä? Keisler. Onks Keisler hyvä? Oh, motherfucking Keisler. Kun Raikkihan on tunnetusti tämmönen kova Kassler-lihan ystävä, niin voisko sulla Kassler-aiheista runoa olemassa tähän näin? Oli Kassleri. Se mun elämäni himo. Kassleri. Saat meidät monet kertaa ruokenut. Oi Kassleri. Kassleri on meitä ruokkinut. Mitäs se on meillä sitten tarjolla? Itseäänä. Oi Kassleri. Saat niin monet ilot suonut. Oi Kassleri. En halua siltikään rakastella sinua, minun, koska sinä olet ruoka. Ainikaan. Mutta Kassleri, olet huipuista huipuin tyyppi. Morjesta. Mitä sulla tuossa lasissa muuten toi juoma? Se on toi Rollover Whiplash IPA. Ei oo Sitra, mikä vitun IPA. Ei ku Antas, Asak Antberg India Paleale. Tykkätsi. Tää on värska. Ai, on se hyvä. Oho, hämpeettä strike. Ei. Okei, täällä on nyt aika tämmönen normaali tunnelma vielä täällä. Grillataan tässä tämmöstä. Ja Rike heittelee tikkaa. Mut hei, onko tänään luvas nyt sit perinteistä Rike yrvellystä? Oh. Onko tänään yrvellyskännit? Tänään on yrvelluskännit. Mikä se on tavoite on tossa kännin tasossa tänään? 10/3. Entäs jos se pitäis niinku sanoilla kuvailla? Sanoin kuvaimattoman Jeesuksen känni. Miksi? Tälläkö se tulee? Paljon sun pros? Mitä siinä on jo? 6. 6,8, joo niin. Mitä? On 6,8. Niin. Oh, on se aika raju. Oh. Joo, se on siis tasan 6,0 niin kuin lukee, mutta... Rikellä on vissiin jo näkö vähän mennyt zumeaksi. Vittu, siinä on toi viiva. Ei saatana saa käyttää viivaa hatussa. Miks mulle tulee tosta mieleen kumipete? Rike, kerro jotain viime yöstä ja banaanista. No, siitä tuli vietettyä herkkiä hetki banaanin kanssa. Lipsahtiko se? Banaanin puolelle. Taisi vähän kapsahtaa likkoseen. Mikä nyt on tää tilanne?
Tää on Sanders kolmonen. Nay Pace Genti. Nay Pace Genti. Katsotaan tuota. Se on Jakabi Kalma. JKP Kelme. Niin, aijaa. Nay Pace Genti. Onks aromikas? Oh. Onks tää se tupla kuiva humaloita? Oh, tää on D R. Oot siellä märkä humaloita? Oh. Moi. No moi moi. Moi. Terve. Kauan menee aikaa? Joku 7 sekuntia nyt on löysät. Otan löysät pois. Mulla tuli äsken WC-tiloihin löysät. Tai kellari oikeastaan. Tuli. Oli. No oli aika vetelää. Oli vetelää sorttia. Toisaalta oliko se on etelän vetelä? Oli. Mutta jos tässä olet ottanut bissejä pari päivää, niin kyllähän se löystyy. Jämäkkyys on hävinnyt. Oli aika vetelää. Okei. Joo. Terveisiä Tepolle. Teppo on hieno mies. Vihtii vaan sinne vaan. No Rike, nyt on ensimmäinen päivä tästä 2 päivän setistä taputeltu vai? 3. Mistä setistä? 4 päivän setistä. Lähdemme nukkumaan. Lähdetään nukkuu. Noja tuoliin, sylikkäin. No niin joo, siellä mennään vittu ja ratsastetaan yön harjalle. Uusi päivä kujeineen. Huomenta. Huomenta. Kello on 12:30 jo. Eikä. No on ja äijä vetelee sikeet täällä. Hyvänen aika rukas. Sun puhelin kai täällä huoneessa. No ainakin vittu äsken oli, kun me katoin just sen. No se on siinä. Kiitos. 11.11 tekee. Todella tiukkojen kysymysten äärellä. 4. aamu toden sanoo, lähteekö käyntiin? Itse asiassa tähän vasta 3. aamu, mutta lähtee. 4. päivä. Lähtee. Milläs tää aamu starttailla? Kahvilla. Minkä kokoinen kahvi täällä? Pikkainen. Mitä se on päivän suunnitelmissa? No vähän dokaillaan ja syppäillään. Ai joo, selvä. Selvä. En tiedä arvasko kukaan, mitä täällä sisällä on, mutta se on A-class paita. Kebab. Oho, täällä on muuten muuttunut. Kato, tää. Tää on toisen näköinen. Eikä sulla ole täällä vaan mitään. Mikä tää oli? Lenskalainen. Onks hyvä? Kaipappi, on hyvä. Miten muuta jos vertaat tätä nyt siihen tuossa iltaiseen, mikä se oli? Samsin kebbe. Onhan tää parempi. Millä perustein? No liha on parempaa aikaisemmin. Koska tää viileä pään kivi et sabron gose fresca, niin ajattelin sen tästä hörsiä pois kuleksimasta. Mut jos niin kun on johonkin juomaa kohtaan luottoa, niin onko se, mikä se voisi olla sit sulla semmonen? Luottis. Eikä se on vaan. Originaali. No kuinka se nyt sit niinku maistuu sit tässä kohdassa? Maistuu. Nää on molemmat ois niinku limonaadeja väreiltänsä. Ainut ero on vaan se, että tää on parempi. Mikä? Lasikko ei tonne mahu 3/3 tolle, niin suosiolla. No voi nyyhkistä. Oho. Voi. Onks nää nyt niinku zannarit? Nää on joo, zannarit. Eilen oli kieltämättä sellainen päivä, että ei tullu sit kuitenkaan sille ihan hirveästi otettua. Eilen oli aika hyvä. Niin tänään nyt sit nähtävästi maistuu taas. Maistuu. On tää 4. päivä kyllä ehdottomasti maksimi, että alkaa kyllä
tuntuu sille. Ei ole vielä tökkimään, mutta silleen, että ei, niinku, ei mitään järkeä olisi jatkaa. Onneksi on tiistain työpäivä. Ai niin, mutta ei ole. Ai niin, mutta mulle ei ole. Onko sulla? Kuitenkin ryypäs ovi ensi viikolla. Täytyy juopotella välillä. Äskeiset tapahtumat inspiroi minua niin paljon, että tälle videolle on Raikki luvannut lausua runon valitsemastaan aiheesta englanniksi. This spring is fantastic time. Eli tää jousi on fantastista aikaa. And we can celebrate this spring. Oh spring. But not Springsteen, but spring. The snow is melting and we can all be happy. Happy. Moikka! Mikä on muuten tällä hetkellä sun humalatilan asteikko 90? Niin 3. Eikö enempää? No jo 6 varmaan. 6 varmaan? Tosiaan. On se aika kännis. Onks mikä? Mikä Raikilla on työn alla? Keikakeila, huutko? No mie heitän keikakeilat naturoin naamarin. Keikakeila reikana. Onks meillä niinku 4 päivän setti tässä? Jotenkin tuntuu, että se oli se eka päivä oli se, niinku se seteistä seteen. Toiseen päivään oli vähän sellaista pientä rentoutumista siinä, että jaksas kolmanteen päivän ottaa. Ja ei otettu kuitenkaan, että tänään on sit ihan himmailua. No tää oli se meinas lähtee keuliin, mutta sitten tuli semmoinen joku, että ei vittu jaksa. Ai joo. Mut on tässä kyllä kieltämättä aika kova happeli. Onhan se sä juotukin kyllä tänään. Ei siinä niinku voi... Niin ja nimenomaan tänään, koska kello ei ole vielä kerennyt mennä 12, sillä se on hyvä, kun on yli 11 ja äijät on tässä konditionaalis. Niin, me ollaan vittu menossa nukkumaan. Mutta toisaalta, tiedätkö, mitä väliä silloin, kun tässä on kuitenkin otettu jo. Nee. Mut hei, huomenna. Huomenna on huomenna, vaikka oltais sen puolella vaikka ei olla. Se on nyt 4. päivä on päättynyt ja aamu on Raikki jo herännyt tänään hyvin aikaisessa vaiheessa. Mm. Kello on, miten se on 9:08? Joo, 9:08. Onks 4 päivää sopiva setin mitta? Otetaanko tästä tuu standardi? No kyllä se ehkä vähän on turhan. Ehkä se 2 päivän setti semmonen perustähtökohta ja 3 päivän setti joskus. Niin joo, eli tää on vähän tämmöstä päivää. Mutta tulipa kokeiltua jo. Nyt tää viimeinen aamu onkin sellainen, että ei rapulaa tainnut oikein tulla, kun ei eilen maistunut. Itse asiassa eilen oli kyllä varsin iloiset tunnelmat siinä jossakin vaiheessa alkuillasta. Mutta sit se laantui. Sen ruuan jälkeen jotenkin tuli semmoinen... Niin tuli joo. No, näin se mennään, on se ihan hyvä väli lottoa. Ei saatu Rike nörvelystä oikein tällekään vidille, eikä mitään hauskaa kontenttia. Se ei vaan enää onnistu, me ollaan tultu vissiin vanhaksi. Moi. Morjesta. Sulla on muuten niistä ennen